kautta jouduin sekä kaupungin että tämän hoivafirman mustalle listalle. Kyllä näillä hoivakodilla on jotain salattavaa, jos ne ei mua palkata uskalla. Yksityinen palveluntuottaja, niin toiminta on tehokasta. Täällä kunnassa liian paljon on salaisia asioita. Toivoisin, että tämmöinen hyvä paikka olisi, mikä meillä on nyt vaimolla. Annat sinä mulle pusun. Asukkaita piti jättää pyörätuoli päiväksi istumaan. Kasvoille tapahtunut. Oletko kaatunut? Welcome, welcome, welcome. Mä olen kaikki dillejä, jos päätys ja ajan vietin.